Mä oon Paju ja tervetuloa Annan talon YouTube-kanavalle. Tässä kanavassa mä aion esitellä teille, minkälainen tää taustalla oleva Annan talo on ja mitä mahdollisuuksia siellä voi tehdä. Mennäänkö kattoon? Eli nyt me ollaan täällä kakkoskerroksessa ja täällä on niitä opetusluokkia ja täällä on näitä taideteoksia täällä seinällä ja täällä näkyy tällaisia ruudankoja, jotka on superseistejä. Noi on klippejä, siis jotkut elokuvien on aika tylsiä, mutta noi on oikeasti klippejä. Noi on klippejä. Täällä on tosiaan tällaisia, tällainen lukunurkkaus. Ja tuolla toisessa päässä on tuollaan metsänäyttely, niin mennäänpä katsoa sinne. Mielestäni tosi kiva paikka siksi, koska täällä on tosi kivoja paikkoja, näyttelyitä, just tääkin, mikä tässä nähtiin. On tosi kiva paikka siksi, koska täällä on tällaisia näyttelyitä, täällä on harrastuspajoja, täällä on kaiken maailman, no just kahvila, ja tuolla alakerrassa on itse asiassa vielä toinen näyttely, niin eiköhän ne katso. Näyttelyn nimi on siis Lapsuuteni ja mennäänpä kattoon.